Mulla on 42 ollut nyt muutaman vuoden ja mulla oli sillä aikana joskus, tai olikin 21, niin laitoin niinku vähän tuplat siihen lisää. Sitten tuli 42 ja se nyt on ollut. Ja täällä Brianilla oli 21, niin mä otin sitten 42. I was given it when I called up to Anaheim and was able to have a little bit of success with it, so I decided to go back to it. Sain Tapparassa numero 25 silloin kun menin sinne ja sillä on nyt menty. Hyvä numero. No mä kysyin Joonalta henkilökohtaisesti, onko ok, ja hän sanoi, että antaa lupa. Tutossa kun pelasin, niin silloin oli suosikki pelaaja Artemi Panarin ja se pelasi silloin 72 numerolla, niin sitä kautta on tullut mullekin tää numero. Ja itse en saanut täällä päättää, että se tuli valmiiksi, mutta hyvä numero sekin. I wear 71, mostly because I used to wear 17. And obviously 17 is taken here. So I just switched the numbers around and it's 71. I've always liked 17, so now I went with 71. I've loved it so far. No, tarina on se, että niin normaalisti mä oon numero 17, mutta se on tuplajäädytetty täällä ja sitten mä ajattelin, että no 71, mutta se on Jensenillä, niin mä olin miettinyt, että mitkä pienet numerot olisi vapaana, kun aiemmin nuoruudessa mä aina pelasin pienillä numeroilla, niin sitten päätyi numeroon 9 vaan. Se oli mun mielestä hyvä pieni numero, mikä oli vapaana. I used to play with number 30, then I went to another city when I was 12, 13 years old, and then 30 was taken, so coach was like, you want to be three times better, so pick 90. So I picked the 90, so, and played with 90 for like 9 years, I think. And then I moved to Hungary, and in Hungary 90 was taken, so then I was like, okay, I'll take 98, because it just looks similar. So that's the story. Pelinumeron tarina on se, että menin Tapparaan joskus nuorena poikaan. Mun numero oli 29. Sitten hommattiin huippupuolustaja Pasi Petriläinen joukkueeseen, joka halusi sen numeron. Ja mulle jäi 27. Ja, huhujen mukaan meidän hieroja sanoi, että voisitko pitää sen, että Apa Kulmaa, legendaarinen Tappara 27, oli sanonut, että antanut luvan, että voit pelata sillä. Siihen se on tullut sitten mukana siitä lähtien. No, numero 44 taustalle ei ole sen kummempaa, että se on ensimmäinen pelinumero, minkä aikana kiekko 67 on saanut. Ja siitä on mennyt muutama vuosi ja se on ollut aina semmoinen jotenkin, että ensimmäinen numero, minkä on saanut, niin halunnut pitää siitä kiinni. Joka paikasta en ole saanut, mutta hieno juttu, että tämä se saatiin. Det var så att det var en kille som hette Juha-Matti Aaltonen som gjorde en wraparound i en viktig match för Rögle när vi spelar mot dem och sen dess har jag haft det. Niin, numero 31 varmaan menee pitkän matkaa taakse ja joskus on pitänyt pelaa niillä paidoilla, mitkä on ollut vapaana. Ja olen pelannut sillä varmaan Suomessa joskus aikoinaan ja sitten pelannut muilla. Ja varmaan semmoinen aika yleinen maalivahtien numero, että siihen ei liity mitään niinku suurempaa taustaa. Mutta se on ollut vapaana ja sitten on tarjottu aika herkästi ja se on jäänyt itselle sitten. Nyt aika pitkään vetänyt sillä, mutta totta kai esimerkiksi Montrealissa Price pelasi 3-1, niin sitten vedettiin 3-7 sillä. Että det började med när jag kom till Djurgårdens juniorlag, då fanns det inte så många nummer att välja på. Men då hade jag tidigare i karriären spelat lite med nummer 37, för det var tröjan vi fick i mitt pojklag Stocksund när vi hade glömt vår riktiga match hemma. Så spelade jag ganska många matcher med nummer 37. Ei siinä taida oikeastaan mitään erikoistarinaa olla, että joskus siinä oli jotain 40 ja 42 ja sitten niitä numeroita ei saanutkaan, niin sitten se oli 41 ja joku kausi meni hyvin, niin sit se on jäänyt siitä, että ei ole oikeastaan mitään hirveitä tarinaa, että nyt se on sitten ollut se toi ja siitä on tykännyt. Mä en oikein tiedä, mikä se tarina se loppupeleissä on. Tässä mä sen otin numero 19 ja olisiko ollut Joe Thorntoni silloin vähän niin kuin semmoinen joku idoli pelaaja niin sanotusti ja se vetää 19 ja sitä kautta se on ehkä tullut, mutta ei siinä se kummempaa tarinaa.